koklattiin kuvaa video, mutta me kaaduttiin niitä uusi video. Aina käy jotain. Oho. Että käy kaikkia. Niin. No Mikki vielä menee testaa toho asfaltille. Ei kannata siitä. Tässä videossa Dani Keue. Tää ei oo niin hyvä kuin tässä zoomi. Tää tanko vääntö. Penttakaa tätä tangoa. Ja vähän pelistä. No mun tubetas. Joo, mä oon vähän vaan. Tätä tango vääntö. Mut hei, moro kaikki. Minä jota keui mun isovekankaan.